Hienoa ottelun lehdistä tilaisuuteen. Sokko Jymy, mikä tahko 5-1, 2-0, koko ottelu Sokkomoa 2-0. Sami Sirviö, kommentit päivän peissä. No joo, meillä oli ihan täysin hampaaton esitys ja turhastaan kaunistella. Ja tietysti se, että ensin Korun Juhalle saatiin niin vähän tilannetta ja hän olisi kuitenkin ollut sen varmasti, jolla näyttänyt keppin käyvän. Ja sinänsä muutama hyvä löynti toki tuli, mutta tietysti oma hampaat muistaisi päällimmäisenä mielessä. Pelikeli oli aika rankka, siitä puhuttiin tuossa ottelun alla. Kuinka rankka se loppujen lopussa kenttä siinä oli? Toki pelaajia pitää kysyä sitä tarkemmin, mutta hyvä haussa. No eiköhän se kaksi joukkoa samassa olosuhteessa ollut, että ihan kyllä semmoisen taakse on tässä mennyt. Siinä olisi vielä saada pienet sammut tuossa toiselle, jos se on ollut. Parin merkki noita ostaa. Jos sitten luvaraa ehkä vähän, mutta kokonaisuutena meidän esitys oli kyllä heikko. Miten sä sitten hyvinkään jatko-ohjelma, mikä on seuraava kohtaan? No tiistan sen joo, ja sen jälkeen meillä taitaa lopuissa peleissä olla yhtä lukuun ottamatta kaikki kotona. Sinänsä omissa siis vielä, mutta tietysti esitys mietityttää niin varmaan seuraava peli. Kiitoksia Sami Sirviö, Sokkomon Jyväpelijohtaja Mikko Koronen. 5-1-2-0-3. Sarja pistettä, kolmostilanteet 18-6, kommentit peistä. No voitto ja kolme pistettä ennen kaikkea tämmöisen kova oli kyllä pelikeli näissä olosuhteissa. Niin, ja peli kyllä ensimmäinen puolella vähän näyttää siltä, että aika paljon molemmille joukkoille on huolimattomuutta ja vähän sitä puolittaisia suorituksia. Tuli siellä matkan varrella huolimattomuutta, vähän sitä hätää, kiirettä ja levottomuutta niin oli laistettavissa niin sisään että ulkopelissä, että vaikka tuo peli oli tilasteen valossa näyttää, että se on hyvin ollut hallussa, mutta kyllä kotiin koko ajan semmoinen tahkon vaarallisuus, kun tiedettiin, niin missä semmoinen ote ei ihan ollut, että tämä niin näpeissä on, että tuli virheitä, ne kaikki sisällä meillä oli tullut koko ajan vähän tuossa kiirus pelata, ja tuli sitten myös semmoisia niin ihan karkeita virheitäkin, jotka on pitää kyllä seuraava peli niin terottaa, ja anteeksi antamattomia tämmöisiä niin opinnostoja ynnä muita. Ja en tiedä, jokin verran tietysti tuo Jerren tippuminen tauolla varmasti vaikutti meitä niin pelotus, että oikeastaan kaksi eteniä lähti pois Jerren esittelyltä, niin onni ulkopelin kautta tuli ja numero 9, niin sitten vaan, mutta onnis kärkikolmikosta, mikä toivottavasti se uusi oli, niin hienosti homman hoiti, että vähän takatilasta tänään oltiin, niin kuin, ei ihan ollut koko ajan kuviot selvillä, mutta tästä on hyvä ottaa oppia, että varmaan tulee tämmöisiä matseja lisää, että tempo ja valot ja kaverilla on. Että kuten sanoin, niin voittaa kolme pistettä, niin äärettömän hyvä se tyydyttää. Kerrotko pikkusen, mitä tuossa Jereen tilanteessa tapahtui? Niin kertoisin, mutta en vielä tiedä ja enkä ota kantaa, että niin sormeen tuli vamma sen tien, mutta en ole sanonut minkä asteiden niistä tapahtui, mutta niin, semmoista vastauksia. Tiistaina Koskenkorvan kotikentällä Kossussa käytiin tuossa alkukesästä ja se ei oikein ollut sitä peliä, mitä Jymyltä on oletettavissa ja normaali pelillä suorituksena. Miten tuo Kossu-peli tiistaina klaarataan sitten silleen, että siitä tulee täydet pistepoitu? No, menneet on menneet ja tiistain peli tulee sitten aikanaan. Mä ruvetaan huomenna siihen käytämään katseita. Tämä peli on kuitenkin vielä niin tuoreessa muistissa, mutta päivä kerrallaan, peli kerrallaan mennään ja kun me ei perustekemisistä asioista lipsuta, niin aika monta kertaa me saadaan hyvä lopputulos ja se on varmasti tiistaakin lähtökohta, mutta niin mennään tämän pelin vielä tässä, tämän pelin puretaan jälkihöyryt ja sitten huomissa aamuna sitten ruvetaan viimeistään katselemaan sitten tiistain peliä, mutta niin päivä kerrallaan, peli kerrallaan. Kiitos Jani Koronen, Hyvinkään ykköspalkittu tänään, Juha Puhtimäki joukkojen luppari. Aika nopeaa tempoa piti tänään ja se toimi paikkapaikkoon kyllä erittäin hyvin. No joo, ei kyllä se oli tarkoitus, että niin otetaan turhaa aika kaverilta pois, että palloa ilmaan ja vähän sitten erilaista syöttöä siihen. Se toimi hyvin, mutta ei riittänyt. Niin, se Ukrainin pyörityspaikka on kuitenkin se tärkeä paikka, mutta sitten joku kentältä ihan niin riittävästi niitä apuja kuitenkaan tullut. No kyllä tämä on yhteispeliä, että niin ei suunnitella ketään sormella. Me missä siellä lauloisella ne kaikki lyönnit lähtee.
Kiitoksia Juha Puhtimäki. Jyryn ykköspalkinto tänään Antti Hartikainen. Yksi lyöty, yksi tuotu. 7 yritystä, 7 onnistui, 100%. Anneta aplodit. Erinomaista peliä sisällä, mutta ennen kaikkea tuommoisessa helteessä ilmiömäistä pelin lukemista ja liikkumista kommentit omasta suorituksesta ja pelistä. No, tässä on varmaan monta, tai onkin monta mielipiteitä tullut siihen, että tiukkaa peliä, tiukkaa vääntöä ja hyvin kamvaarainen joukkue. Meillä on oma Juvakoromissa lyönnissä ja sen, kun se koko ajan herillä pitää olla ja varsinkin tuossa toisella jaksolla sitten vähän oli semmoinen, että ei saatu sisäpeliä sillä tavalla rummutettua niille meidän kotiuttajamiehille, että päästään siellä niin vapaalla ottaa kotia. Että vähän oli nihkitä sen puolelta, niin sitten heijastui sinne ulkopelille, että vähän niin kuin pelko persissä niin sanotusti, että räppääkö läpi tai muuta. Mutta hieno taistelu, kova keli, etenijöille kiitoksia. Taistelua Jerelle, Niilolle, Nikolle, että pojat meni aika helttistä tuossa muutama huono lyöti itselläkin ja kaverit sitten otti voittavat pesävälit, mistä on puhuttukin tuossa kauan mittaan, että mitä siinä juoksussa olla, että tulee voittavia etenemisiä. Kiitoksia Antti ja muuta kuin perhe säilymään sitten tiistain kossukoitoksi. Kiitos. Löytyykö lehdistöltä kysyttävää? Kiitoksia, lehdistöltä on päättynyt.